No niin, moro moro vaan kaikille. Tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään me ollaan Oivankaan täällä Espoossa, Matinkylän skeittiparkilla. Ja ajateltiin kuvaa teille vähän uutta videoa. Ennen kuin mennään itse tämän videon aiheeseen, niin voitaisiin ottaa Oivankaan teille nopeat klipit heti tähän videoon alkuun. Kyllä, kyllä. Mennään niihin. Siinä oli teille nopeat klipit, toivottavasti digasitte. Tosiaan mulle Oival tuli pikkasen nälkä, niin tultiin tähän iso omenaan safkaamaan. Mut tähän väliin olisi tosi tärkeää ilmoitusluontoista asiaa, erityisesti Espoon seudulla asuville skuuttaajille. Eli me tullaan järjestämään Matinkylän skeittiparkilla skuuttileiri. Eli tämä skuuttileiri pidetään 11-13 päivä kesäkuuta kello 9.40-13.00. Eli toivottavasti pääsette mestoille. Tästä sähköpostista voi ilmoittautua. Nähdään silloin. Kyllä. Mut nyt mennään takaisin parkille. Kyllä. Mennään nyt aiheeseen. Eli nyt mä ja Veeti pelataan Game of Scoot, mut toisten skuuteilla. Kyllä. Ja eikä mennä suoraan asiaan. Otetaan KPS. Noni. KPS. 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 Noni. Okei, Veeti. Meitsi aloittaa. Ja tää on siis tosi paha, koska mulla on itellä 3-kilonen lauta ja Oivalo 5-kilonen lauta. Kyllä. Et saa nähdä mitä tässä tulee. Mä tiedän, että mä tuun itekin struglaa tosi paljon varmaan ihan perustemppuja tän laudalla. Jep. Just sen takia, koska mä oon ite tottunut ajamaan niin kevyellä skuutilla. Joo, joo. Niin älkää ihmetelkö, tänään ei varmaan tuu mitään hulluja bängereitä multa. Katsotaan mitä Veeti lähtee, varmaan sairaat kickless kombot. Katsotaan mitä Veeti pärjää mun skuutilla. Alright, eikö haluta? Mitä sä teet? Okei. Okay. Brivipkaare. Brivipkaare, ok. Oi oi, nipin napi. Nipin napi. Kuten huomaatte, tää on siis niinku yksi isoimmista dekeistä mitä on. Tää on niinku 6 leveä. Laita vierekkäin deke. On joo, vähän koko ero. Tää on niinku 6.3. Tää on 6.3 leveä. Mm. Ja toi on 60 senttiä pitkä. Jep. Paljon sun skuutti on pitkä? Tai tää dekki? Tää on 4.9. No niin. Ihan kiva. Eli Oivalo skeittilauta ja mulla on... Potkulauta. Okei, okay. No niin, Oiva sun vuoro. Okei, okay, katsotaan mitä tulee. Ei menis kyllä, oma skuutille ei kyllä menis, mutta mä veikkaan, että Veeti skuutin tää kyllä. Joo. Oliks se? Olisiko sketchi riidu? Siis mullakin oli itelläkin tosi sketchi. Mutta oli ehkä vähän vielä sketchi. Oho! No sulla on... Eiku niin? Hetkonen, onks se vielä yksi yritys? Niin joo, pelataan kahden yrityksen. Niin, jos eka oli sketch riidu. Joo. Eli Oivalla on vielä yksi yritys. Mitä ihme? Yes! Ensimmäinen kirjain! Ei vaan mee. Tää on kyllä tehnyt brivippejä ikuisuuteen. Oiva yleensä tekee vaan niinku pelkkää briitä. Niin ja batterkappeja enemmän. Jep. Ei tee hirveästi brivippejä. Niin. Okay. Pistetään Veetille sitten. Pistä joku paha. Tai pistä... Tosta boksista yli, viprivant kiklas. Mitä? Joo. No huhhuh. Tää on kyllä kuolema. Huomaa, että Oivakaan ei oo oikein tottunut tohon mun lautaan. Ei oo kyllä. Tää on niin, tässä on painopiste ihan. Toi on niinku täysin väärin. Erilainen skuutti. Tää on ihan niin, niin kaukana kuin voi vaan ikinä olla sun skuutista. Jep, näin on. No joo. No, Veetin vuoro. Meitsin vuoro. Joo, yllättävän vaikeeta kyllä skuuttaa Veetin laudalla, kun on niin tottunut tollaseen ihan erilaiseen. Mitä Veeti sanoi, että se rupee tekemään jotain fiftareita? Siinä olisi kyllä mulla aika paha. Täällä näin fiftarit pyöreeseen reiliin. Okei. Ihan kuolema. Okei.
Mä en tee ikinä fiftareita ite. Tässä on niin leveä tää dekki, että tässä on paljon niinku tilaa. No, no ei mikään ihme, että sä et tee fiftareita. Niin, niin mä voisin tehdä, tää ei oo mikään mun vahvuus todellakaan. Niin voisin tehdä ihan tähän flattireiliin niinku perus fiftari oivalle. Okay. Ja oisko vaikka joku tietty niinku väli, tai semmonen tietysti kuinka pitkälle sen pitää liukua. Ah, sen pitää olla. Sille, okay. Et se ei oo mikään tietysti stalli. Joo, siihen. Joo. Et oisko vaikka ei riitä mikään näpäätys. Vähintään niinku yksi tämmönen välikkö. Okei. Okay. Niinku fiftarilla. No, ok. Joo, okay. Ja mä varmaan itekin faceplanttään, koska tää ei niinku yhtään mun. Ei oo niinku oikeestaan yhtään mun hei. Nyt on harvinaisia temppuja Veetiltä, ettei ikin näe tällaista. Tän mä haluan nähdä, et oiva tekee ton. Nyt Veetil on sitä stiisiä. Oho! Ei kyllä menny ihan sellaista välikköä, mut kyllä mulla mun puolesta laskee. Vedäs vaan uuden. No ihan sama, vedä jos, sitten. Vedä uuden. Jos kerta haluut. Noni, nyt oli ihan kunnollinen. No niin, oiva. Joo, tästä nyt on tuomion päivä. No lähdetään kattoo. Tän mä haluan nähdä. Mahdollinen. Tän mä haluan nähdä. Kyllä se on mahdollinen. Joo, mä tuun täältä tonne. Okei. Okay. Oliks se? Tarpeeks? Mä kyllä sanoisin. Mennään katsotaan replay. Okei. Okay. Joo, replay jälkeen tultiin siihen tulokset. Kyllähän se laskettiin. Joo joo, no niin. Sentään. Ihan puhdas pulmunen oli oivallakin. Okei, okay. Mä lähden testaamaan vielä sitä Vibrimind Kicklessia. Okay. Lähti äsken jotenkin ihan sairaan etukeno, musta tuntuu, että mä tuun niinku naamaan. Tääkin on kyllä semmonen temppu, mitä ei hirveemmin oivaa skuutilta niinku tehdä. Siis mä väitän, että mä kyllä voisin tehdä sen mun omallakin skuutilta tästä. Okei. Okay. Koska mulla on se liike, silleen kicklessit on kyllä ihan tatsit. Joo. Tää on niinku sama, kun tekis melkein snow skuutil temppuja. Mitä? Oh. Siis tää lähtee, kun mä potkasen, niin tää lähtee niinku liian kovaa. Mä en oo yhtään tottunut tähän. Aika surkeet. Okei, vietin vuoro taas. Joo, mä oon tehnyt snowscootillakin niinku buttercuppeja tosi pienistä heitoista. Niin mä kelasin, että vois tehdä ton välikö yli buttercupin oivan laudalla. Ok, ok. Oh! Ei ihan tullut. Ei kyllä millään. Mä väitän, että snowscootillakin on helpompi kuin täältä. Joo, vähän raskas. Raskas vekot. Sun vuoro. Pitätkö sitä samaa kuin äsken vai? No, ehkä kolmas kerta toden sano. Joo, se on kyllä testaa. Perinteinen aina skuuttausvlogilla. Noniin, tää oli Joe Craggy. Mut ei se mitään, meitsi vuoro. Tää on kyllä paha mulle. Katsotaan pistääks Veeti. Oh. Vähän rankalt näyttää. Pitäisikö sulla oikeesti kuvaa joku semmonen video, mistä niinku parkkiajat testaa tätä sun lautaa ja katsotaan mitä ne saa aikaa. Joo joo, se vois olla ihan mielenkiintoista. Joo! Mitään saukaa. Joo. En mä viitti lähteä tosta. Joo. Yksi. Joo, jep. Tasa peli. Kyllä. Se ois sit Veetin vuoro. Joo, eiköhän taas edetä. Täällä tulee nimittäin kohta pimeetä. Toivottavasti me saadaan tää video valosalla kuvattuu. Eiköhän. Eiks tässä oo jotkut valotkin? Mä en tiedä. Meneeköhän ne päälle? No, katsotaan. Toivotaan, että ehditään. Okei, no mä äsken koitin tosta jutusta buttercupia yli. Niin. Se ei ihan toiminut. Mä voisin tehdä tosta pienestä kaarikulmasta tuolla. Pienestä kaarikulmasta buttercupia. Tai kun tossa on tommonen... Joo. Siellä toi kulma. Joo, tonne tässä... niinku tonne. Joo. Nice. Sieltä napsahti. Pau! Teleposti. Musta kyllä tuntuu, että sä tuut tuhoa mut tässä pelissä ihan kunnolla. Okay. Lähetään, Veeti tykkää näistä tosi paljon. Mä teen tuon hänkkää fronttibordin vippi. What? Oli kyllä sketchi tuntunut. Tää on niinku... Musta tuntuu siltä, että se lähtee eka niinku alta. Ja sit musta tuntuu siltä, että se tökkää. Kun mä tein tota vippiä, niin musta tuntuu, että mun jalat menee ohi tästä dekistä. No. Tässä on niin paljon vähemmän läntitilaa kuin me itseasiassa kuulin. Jep. Ok. Lähetkö koittaa? Mä en ikinä tee näitä. Ja mä en... Fronttibordi on kyllä Veetille vähän sellainen uusi tuttavuus. Mä en ikinä tee näitä. Joo. Se on kyllä ei mikään ihme. En mäkään kyllä tekis kauheasti, jos mulla olisi tällainen skutti.
Joo joo. Kyllä se menis, jos sä vaan uskallat mennä siihen. Veeti kuumottaa. Ei vanha mies, vanha mies. Ois tullu. Kyllä sä voit käyttää vika, jos sä haluat. Koska toi siis toi tuntuu paljon helpommalta tällä skuutilla kuin mulla. Joo, jep, jep. Ooo, mitä? Kato, sieltä. Okei, mä teen tosta pyriksen kulmasta tuolla reunassa. Miten sit invardi? No niin, ok. Tää on mullekin kiva. Tosi paha, tää on joo. Tosi paha mulle. Joo. Nyt ois sellainen kiva challenge edessä. Nonni. Kyllä se tulee vaan sieltä. Sun skuutti pamahtaa ihan täysin aina kun läntää joku tempo. Joo. Se on hauskaa. Tää on oikeastaan aika paha. Jep. Mä en tuu välttämättä saamaan tätä. Oho! En mä osaa pyörittää tuota yhtään. Joo. Lähtee ihan rannalle. Kokeillaan vielä toinen yritys. Joo joo. Pistä. Mitä chanssi? Ai. Mä osaan pyörittää tota oikein. Onks 2-1? 2-1. Okei. Okay. Pistä sit kovat piippuun oilla. Pistetään Veetille femmat kaareen. No tää ei oo ainakaan niinku skuutista kiinni, et ei voi sanoa, et en oivan skuutil voi tehdä. Joo. Oh, mitä? Oho. Peru sanani, niin tää ei lähde mun mukaan, kun mä pyörin asteittain lauta. Aa, joo, silleen jep. Mun oma skuutti lähtee aina niinku. Joo, jep. Messiin. Jep, jep. Kato, kyllä se tuli sieltä. Joo. Nonni. Se alkuun silleen tuntuu, että se ei lähde mitenkään niinku mukaan se lauta. Joo, joo. Asteet. Tää rupee olemaan hyttysiä. Kevään ekat hyttyset. Mä en oo aikaisemmin tänä voi vielä nähnyt. Tehdä brief läpi. Siitä vaan. Loppuu temput, en mä niinku oikeesti keksin niinku temput. Antaa mennä vaan. Tääkin oikeesti siis, tää vaatii niinku sitä haukkaa. Kyllä pitää... mäkin on tehnyt tuolla brief flatilta jo. Eiku, onko? Ainakin mä oon saanut lähelle. Jos pyytää Juuhan tai Tibalt tänne, niin ne vois näyttää. Mutta... Ei Juuhan, ei Juuhan osaa brief flatilta, vaan Tibalt. Tibalt niin joo, jep. Tibalt on kyllä kunnon flättimestari. Kyllä se napsahti sieltä. Aika ei moinen. Ei ollut mikään helppo. Aika moinen hauis sankari. Jep. Okei. Okay. Okei, katsotaan no niin. Siis tässä ei ole ongelma se pyöritys, koska sen mä saan tällä ihan hyvin. Tässä on se ongelma se hyppääminen, koska mulla on isompi skuutti, niin se saa paremmin. Niinpä, joo, se on ihan erilainen se ponnistus siihen. Oho, yhdellä. Tää on aika vaikea. Mä en osaa pyörittää sitä silleen niin hyvin. Kun oiva ottaa hupparin pois, se on merkki siitä, että oivaa tosissaan. No niin. No niin. Ja kattokaa mikä paita oivalla on päällä. Luulis nyt, että ainakin menis. Niinpä. Luulis. Jes, noni. Sieltä tuli. Ok, pistetään Veetille challenge. Manuaali toi koko liuska tossa. Siis millä manulla? Mut siis mikä manu? Siis... Manuaali, ihan normi manuaali. Ai breakless? Joo. Okei, okay, ja siis, joo. Pakko sanoa, että mä en tee niinku ite ikinä breakless manuja. Mä teen niinku joko hang fivea tai nosee. Silleen, että tää on mulle taas ihan täysin tuntematonta juttua. Oho, meni silti päälle. Joo, joo. Nyt voi olla, että tulee pieni kirjaimen näköinen juttu. Hassun hauska. Oi, oi, oi. Toi on paha, toi on paha. Toinen yritys. Tossa on kans tästä tekee aika vaikeen tää niinku lähtö, koska on aika tollan jyrkkä. Joo, No. Kai me lasketaan se. Annetaan. No toisaalta sä kyllä pistit mun sit briivipi sketchiriidu heti alkuun, niin pistäpä sketchiriidu sitten. Okei, ollaan vähän ankarempia tällä kertaa. Jep. Ai. Ei. Sieltä napsahti. Hassu hauska. Onks 2-2? Peli on. 2-2. Kyllä. Okei. Okay. Pitäisikö mun saada fiffari tuohon Henkkään? Tiedätkö, jos on pakko saada kirjaimia eikä mitään muita tapoja niin. Niitä saada, no, niin minkä sitten? Antaa mennä, jos sä uskot, että se menee. En mä tietenkään osoita tällä niin kuin sitä, että mä olisin erityisen hyvä skuuttaa tällä laudalla, jos mä vaan lypsää samoja temppuja. Mut jos kyse on niinku
pelaamisesta, niin se on kyse pelaamisesta. Ei maha mitään. Jos haluu voittaa, niin pitää tehdä mut voi olla, vaikeita valintoja. Mut voi olla, että mä faceplanttaan tässä. Ei saa vielä juhlia. No siis jos sä läntäät, niin voi olla, että mä faceplanttaan tosi pahasti. Niin no sulla on kyllä pahemmat. Joo. Mut toisaalta mä osaan tiftareet ihan ok ja hyvin. Mä en. Joten. Jep, jep. Joo, okei. Okay. Joo, siis kattokaa nyt. Tässä on noin vähän tilaa. Se pitää vaan tulla siihen. Jep. Eikä melkein. Tää on kyllä kuolema. Noniin. Noniin. Fiftari mestari näyttää. Kova. Mä pistän quad whipin tuolta kulmasta. Huhhuh. Toista kulmasta vai? Mitä? Okei, okay, eli tosta samasta kulmasta. Yes. Tää niinku, musta tuntuu, että jotkut temput mä saan jopa niinku snowscootin paremmin kuin tää. Ja oikeesti, en espeä. Joo. Katsotaan meneeks Veetil tää. Tuku pamahtaa. Tanner vaan jytisee. Rupee vähän kyllä hämärää olemaan. Jep, mut kyllä me saadaan tää. Kyllä me saadaan. Varsinkin kun mä saan varmaan nyt kirjan. Ai jai, sieltä napsahti kolmas kirjain. 3-2. Jep, jep. Tää on varmaan monille katsojille vähän outoa, että mä oon niinku yleensä se, ketä niinku osaa vipit. Ja nyt mä en saa quad whippiä. Jep, se on. Semmosta se on, kun lähtee tämmösen laudan ajan. Joo. Joo, kuten mä äsken jo sanoin, mulla alkaa niinku tuntuu siltä, että ei enää keksi mitään temppuja. Niin, tää menee koko ajan vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi tää Game of Scoot mun osalta. Niin, on kyllä itselläkin yllättävän vaikea keksiä. Ei niinku jotenkin inspaa tehdä tähän. Mut mä tiedän, että sul löytyis paljon temppuja, mistä mä saisin kirjaamme. Mut mä en tietenkään halua sanoa niitä oivalle, koska tää on Game of Scoot. No joku no joo. Mutta, varmasti on, mut mä en osaa yhtään sanoa, että ne menis. No selvästi huomaatte, että nää niinku Brie-temput on niinku mun vahvuus. Niin, mä en nyt keksi muuta kuin, että mä tekisin Vibram Scootin kaareen. Mihin kaareen teet sä? Vaikka tohon. Tossa minis. Okei. Mä oon ihan surkea Vibram Scooteissa. Niin, mä oon tehnyt joku 5 kertaa ehkä elämäni aikana. Oho. Mut joo. Kyllä mä veikkaisin, että se vois Jackalle mennä. Oho. Kiitti, että kohtelet mun renkaat noin hyvin. Joo. Selvästi epäkunnioita vähän Oivan Scootia tässä. Joo, kyllä. Game of Scootissa. Oiva ei tykkää, eikä Oivan Scootti. Oiva antaa mulle ikuisen käyttökiellon sen Scootille tästä eteenpäin. Come on! Okay. Tesmaillaan vähän. Tää on Oivalle semmonen temppu, mitä se tekee tosi harvoin. Noniin. Okay. Kyllä vissiin pitäis opetella toi temppu vähän paremmin, se meni jotenkin niin rennosti. Kyllä se näytti siltä, että on tullut tehtyä noit vähän aiemmin. Joo. Tää on kyllä vähän niinku vaikeuttaa tätä skuuttaamista oikeesti ihan sikan, kun täällä on niin pimeet. Jep, ei meinaa nähä enää. Niin ei oikeesti meinaa, tossa äskeiseskin silleen, että mä en oikein erota tätä. No siis tästä videosta sen kyllä näkee, mutta varsinkin kun tää lauta pyörii kovaa, niin erottaa paljon huonommin. Jep. Ja mä mietin, että onkohan se meidän katsojille ihan epistä, että me tultais joku toinen päivä tänne parkille, tai vaikka jos jollain toisella parkilla kuvattais loppuun tää Game of Scoot toista skuuteella. Mitä sä veikkaat? No, kun tässä kumminkin on jo aika hyviä klippejä niin, aika tässä paljon kaikkea. Tässä on hyviä temppuja, mä oon jo itse aika tyytyväinen tähän videoon. Niin. Silleen, et jep. Nyt täällä hyttysiäkin tulee piinaamaan meitä. No mitä, laittakaa kommentti, jos te haluatte nähdä part 2 silleen, että me niinku jatkettais tätä jossain vaiheessa. Jep. Jep. Taas, niin. Kello on kans ihan sika paljon, mulla on aikainen herätys. Niin. En mä tiedä, me kuunnellaan teitä. Pistäkää kommenttia ja tykätkää tästä videosta, jos haluatte part 2. Silti osoitatte, että joo, tätä me halutaan. Kyllä. Jep, jep. Pistäkää ihmeessä kommenttia. Kyllä. Voitanko Veetin ensimmäistä kertaa pelissä? Vai se jää, se selviää. Se selviää, jos te haluatte nähdä se. Niin. Jep, jep. Kyllä. Mut joo, tää video rupeaa kyllä pikkuhiljaa olemaan paketissa. Toivottavasti digasitte. Tää oli mulle tosi hauska kokemus. Joo. Tämmösiä videoita ei oo aiemmin. Ja tää oli oikeesti mielenkiintoinen haaste silleen. Ja meidän pitää ehkä toteuttaa se, että parkkeajat testaa mun skuuttia parkilla. Tai että mitä parkkeajat saa ylipäätään tehtyä semmosella painavalla tankkilaudella. Joo. Tuleeko sit yhtään mitään sit skuuttia? Jep, jep. Mut joo, eli iskekää tykkää, jos haluatte part 2 ja kommentoikaa alas. Ja tilatkaa kanava, koitetaan saada tän kesän aikana
20 000 tilaajaa täytyy. Kyllä, kyllä. Ja muista kaimuttautua leireille. Tässä muista kaimuttautua leireille. Ja Matinkylän leirille. Tänään me otetaan Matinkylän skeittiparkilla. Ja jos te olette täältä päin, niin ei muuta kuin sinne vaan viestiä. Ja jep. Se olisi seuraava video. Moro!